Epistemologinen fragmentaatio. Siinäpä yllättävä sanahirviö heti alkuun. Ja jos nyt heti nousi vähän oksennusta kurkkuun, niin kannattaa lopettaa kuuntelu välittömästi, koska tästä tämä vaan pahenee ja sanamörköjä tulee vastaan vielä vaikka kuinka. Mutta toisaalta jos tämä mörkö ei vielä ihan hirveästi pelästyttänyt ja tuntuu, että kiinnostaa vielä vähän tietää, että mitä tuo tarkoittaa ja miksi joku tällaisia sanoja ylipäätään käyttää, niin jatka toki siellä linjoilla vielä pikkuhetki. Moi, mun nimi on Pauli Ohukainen ja tää on mun Tervettä skeptisyyttä podcast. Paikka, mistä toivon mukaan löytyy eväitä kriittiseen ajatteluun terveystiedon maailmassa. Tässä ensimmäisessä jaksossa mä kerron omin sanoin, mistä tässä podissa oikein on kyse ja miten tähän on päädytty. Saattaa olla, että sä kuuntelet tätä ihan ensimmäisten joukossa tai vasta sitten, kun näitä jaksoja on ulkona jo kuinka paljon, mutta joka tapauksessa oikein lämpimästi tervetuloa mukaan. Aloitetaan ihan lyhyellä esittäytymisellä. Mä olen oululainen ihminen ja työkseni ihmisen terveyden tutkija. Mutta harrastuspohjalta mä oon monenlaisten muidenkin asioiden tutkija, tai oikeastaan mun omassa kielenkäytössä enemmänkin monien muiden asioiden innokas harrastelija. Ja näihin muihin asioihin kuuluu monenlaisia tieteitä, niin kuin psykologiaa, kognitiotiedettä, yhteiskuntatieteitä, historiaa, taloustiedettä, fysiikkaa. Mutta enenevissä määrin mä käytän aikaani filosofian monien eri osa-alojen lueskeluun. Ja erityisesti mua kiinnostaa etiikka, moraali, yhteiskunta, filosofia ja kokonaisvaltaisesti se filosofia yleisesti elämäntapana. Jos kuulijoita kiinnostaa, niin mä voin jossain erillisessä jaksossa kertoilla vähän tästä ammatillisesta taustasta tarkemmin, mutta tässä jaksossa niin tyydytään tällaiseen lyhyen yhteenvetoon. Eli tällä hetkellä mä työskentelen ihmisen sydän- ja metabolisen terveyden tutkijana yksityisellä sektorilla. Mun varsinainen työnantaja ei liity tähän podcastiin tai Tervettä skeptisyyttä brändin toimintaan millään tavalla, joten ei siitä sen enempää. Täällä mä edustan ainoastaan itseäni ja mun omia ajatuksiani. Mutta todettakoon kuitenkin sellainen osaamiseen ja kiinnostuksen kohteisiin liittyvä seikka, että mun ammatillinen työ liittyy tällä hetkellä kliiniseen ihmistutkimukseen, missä tarkemmin ottaen mä selvittelen erilaisten elintapamuutosten, kuten liikunnan ja ruokavalion vaikutuksia sydämen ja aineenvaihdunnan terveyteen. Lisäksi mua kiinnostaa, että miten tällaista muutoksista saisi kestävän. Ja vaikka mä oon nyt päätynyt tällaiseen onnelliseen asemaan, että saan suunnitella ja johtaa ihmistutkimuksia, niin mun taustalla on sellainen aikamoinen läpileikkaus tämän biolääketieteellisen tutkimuksen ääripäistä. Olen aloittanut biokemian ja molekyylibiologian tutkijana Oulun yliopistossa ja mun pohjakoulutus on siis siellä niin sanotussa märkälaboratoriossa sellaisen pipetin varressa piipertelemässä. Mä oon tehnyt mun väitöskirjan ihmisen aorttaläpän ahtauman molekyylitason mekanismeista ja se tuli valmiiksi vuonna 2016. Tämän jälkeen mä oon ollut onnekas päästyni tällaisen laskennallisen lääketieteen tutkimusryhmään perehtymään väestötutkimuksen työkaluihin ja mä oon tehnyt siis tällaisen väitelleen tutkijan eli niin kutsutun postdoc-jakson perehtyen ihmisen lipoproteiiniaineenvaihduntaan ja sydämen metabolisten sairauksien riskin ennustamiseen. Siinä aikana sain myös henkilökohtaista rahoitusta parilta kotimaiselta säätiöltä suorittaa tällainen vierailevan tutkijajakson Melbournessa, Australiassa, tällaisessa sydän- ja diabetestutkimusinstituutissa. Nämä Australian vierailut tyrehtyi sitten sinne koronapandemian alkuun ja sen aikana se kaikki tieteellisen tutkimuksen tekeminen täällä Suomessa alkoi muutenkin näyttää aika epävarmalta ja hieman arveluttavalta se tulevaisuuden näkymät. Ja sitten kun mulle tarjoutui mahdollisuus kokeilla siipiä vähän tuolla yksityisen sektorin puolella, niin pitkällisen epäröinnin jälkeen uskaltauduin kuitenkin loikkaamaan sinne ja tämän kotoisaksi tulleen akateemisen ympäristön ulkopuolelle. Eli tässä mielessä mun tausta on aika kirjava. Mä en voi sanoa olevani erityisen syvällä missään tietyssä näkökulmassa, vaan mä oon enemmänkin tämmöinen niin sanottu generalisti, eli vähän niin kuin tämmöinen tieteen joka paikan höylä.
Mä oon yrittänyt kyllä monesti fokusoitua johonkin yhteen asiaan ja tulla jonkun tietyn kapean osa-alueen tai tutkimusmenetelmän erikoisosaajaksi, mutta kun se tuo uteliaisuus tuppaa olemaan sen verran laaja, niin se ei ole oikein koskaan onnistunut. Paitsi tietysti siten, että näiden mun vaihtelevien näkökulmien semmoisena yleiskohteena on aina kuitenkin ollut se sydän- ja verenkiertoelimistön terveys. Joskus tämä on ollut ongelma, mutta on siinä ollut ihan hyväkin puolensa. Ei ainakaan ollut tylsää. Ja tästä kirjavuodesta puheen ollen, niin puhutaan myös muutama sana tästä mun oheistoiminnasta, minkä osa tämäkin podcasti nyt sitten on. Eli miksi ihmeessä mä täällä höpöttelen ja miksi ketään kiinnostaisi, mitä mulla täällä on sanottavaa. Eli tässä on nyt pienen henkilökohtaisenkin historiikin paikka. Ja kuten todettua, niin mulla on ollut aika paljon erilaisia kiinnostuksen kohteita ja näin on ollut jo pitkään. Ja sillä tarkoitan, että mua on kiinnostanut tämmöiset tieteelliset asiat jo ihan lapsena. Mä oonkin monesti todennut, että musta on tullut tutkija vuonna 1993, kun olin about 10-vuotias ja näin ensimmäistä kertaa Jurassic Park-elokuvan. Sen jälkeen oli pakko opiskella kaikki dinosauruksista, mitä pieniin käsiini sain ja silloin jo lapsena aloin suunnittelemaan dinosaurusten kloonaamista ja sitten se oli pakko ottaa selvää niin paljon biologiasta kuin pystyi ja opetella kaikenlaista aina DNAta myöten. Ala-asteellakin jo muistan kokeneeni semmoisia turhautumisen tunteita, kun siellä ei biologian tunneilla ei yhtään kerrottu, että miten esimerkiksi geenit toimii. Opeteltiin vain jotain nisäkkäitä ja kukkien tunnistusta, kun itselle olisi ollut paljon tärkeämpää tietää, että miten se nyt oikeasti toimii, kun leffassa sanottiin, että sama kuin DNAlla voisi paikata dinosaurusten DNAta, niin mitä sillä nyt sitten oikein tarkoitettiin. Sitten kun sitä kuitenkin oli aika ahkera kirjojen ystävä, niin tuli joskus varmaankin yläasteikäisenä luettua tällaisen norjalaiskirjailija Jostein Gaardenin nuorille tarkoitetun filosofia käsittelevän kirjan nimeltä Sofian maailma. Ja se teki ihan melkoisen vaikutuksen ja avaamalla niin kuin monenlaisia uusia ajattelun maailmoja nimenomaan sieltä filosofian näkökulmasta. Ja sitten siellä kypsyvässä päässä mulla luonnontieteet ja filosofia asettu netisti rinnakkain toisiaan täydentäviksi tavoiksi jäsentää ja ymmärtää todellisuutta. Ja siellä ne vieressä edelleen on. Tietenkin sitä oman tämmöisen ajattelun kypsymiseen kuului myös silloin 90-luvulla populaarikulttuurissa vaikuttaneet televisiosarjat, kuten sellainen kulttiklassikko kuin Salaiset kansiot, mikä tunnettiin englanninkielisellä nimellä X-Files. Ja tietenkin sitten kasvoin tällaisessa konservatiivisessa pienessä pohjois-pohjanmaalaisessa maalaiskylässä. Siellä kuuluu ja näkyy tämmöinen tapakristillinen uskonnollisuus, jota vaalittiin myöskin siellä ala-asteen koulussa. Oli esimerkiksi joka aamu semmoinen uskonnollinen aamuavaus, missä veisattiin virttä. Ja vaikutusta silloin tuli myös tämmöistä lestadiolaisuudesta, jonka edustajia oli naapurustossa ja luokkakavereina. Jos olet nykypäivänä nähnyt semmoisen televisiosarjan kuin Kaikki synnit, niin tiedät mitä tarkoitan, koska tämä sarja on kuvattu siellä minun lapsuuteni maisemissa. Jos tämä kaikki nyt vaikuttaa tässä vaiheessa vähän semmoiselta puuduttavalta jaarittelulta ja turhalta lätinältä, niin malta vielä pikku hetki, koska mä kyllä lupaan, että kaikilla tällä on oma tarkoituksensa. Koska mä haluan valottaa vähän niitä mun ajatusten historiaa, että kaikki kuulijat sitten jatkossakin ymmärtää vähän paremmin, että mistä ne kumpuaa. Koska jos ei ole tämmöistä ajatusten historiikkia ja taustotusta, niin saattaa olla vähän turhaan helppo sitten kapsahtaa täyttää niitä aukkoja joillain omalla mielikuvituksella ja arveluilla. Ja se on oikeastaan vähän se ajatus, joka muakin on vaivannut suurimman osan mun elämästä. Että kun on altistunut semmoiselle tieteelliselle innostukselle Jurassic Parkin myötä ja sitten herännyt filosofiseen pohdintaan nuorten kirjoista ja katsonut telkkarista salaliittoteorioita salaisissa kansioissa. Ja sitten kun tähän yhdistetään vaikka se, että lapsuudessa
lapsuuden kodin naapurilestadiolaiset lapset sieltä naureskeli ja ilkkui ja huuteli, että me uskottomat joudutaan ikuiseen tulimereen, niin kyllähän se tämmöinen paketti on ihan omia herättää tämmöisessä pohdiskelevassa pienessä ihmisessä monenlaisia ajatuksia. Tietenkin se on omia herättää kiinnostusta myöskin norjalaista black metal-musiikkia kohtaan, mutta ei ehkä mennä sinne musiikkimaun historiaan tällä kertaa. Joka tapauksessa se semmoinen ideologisesti kirjava altistuminen on minussa herättänyt pienenä semmoisen tarpeen ymmärtää tätä maailmaa ja toisia ihmisiä ja yrittää löytää semmoisia jonkinlaisia tapoja ajatella asioista aina pikkusen paremmin. Silloin 90-luvulla elettiin myöskin internetin aamuhämärää ja tämä Salaiset kansiot -televisiosarja kertoi tarinoita avaruusolentojen vierailusta ja siitä, miten hallitus sitä salailee, niin sitä samaa löytyi myös sieltä varhaisesta internetkulttuurista. Itsekin silloin teini-ikäisenä hirmu kiinnostuneena etsiskelin netistä tietoa Area 51 jossain Nevada-autiomaassa ja Roswellin UFO-maahansyöksystä ja ihmisten kertomuksia abduktioista, eli siitä, kun heidät on kaapattu UFOon ja sinne avaruusolentojen kokeilujen kohteeksi. Ja niin kuin siinä kulttisarjassa tehtiin tunnetuksi semmoinen fraasi, että I want to believe. Ja halusin todellakin uskoa, koska nämähän oli hirveän kiehtovia ja jännittäviä tarinoita. Mutta kun sitä oli samoihin aikoihin innostunut sille just niistä DNAsta ja dinosaurusten kloonaamisesta, niin oli tullut myöskin selväksi, että kyllä näitä asioita pitää tutkia ja selvittää hyvin perusteellisesti, että se on kuitenkin tiede, mikä sen totuuden sieltä paljastaa. Ja tieteessä pitää uskaltaa olla myös väärässä. Kaikki ei ole kuitenkaan sitä, miltä se näyttää. Tai mitä niiden asioiden haluaisi olla, vaikka miten siistejä ne tarinat ja uskomukset olisikin. Ja ajan myötä sitten, kun sitä tuli perehtyä niihin kaikenlaisiin UFO-tarinoihin, niin aina joutui kerta toisensa jälkeen pettymään, kun ei ne sitten kuitenkaan niin uskottavilta vaikuttanut. Ja ei niitä todisteita sitten kuitenkaan löytynyt, tai sitten jos löytyi, niin ne oli sen verran heikkoja, että pienestäkin kritiikistä ne aina oli helppo kaataa. Ja niin se kävi myös sen semmoisen orastavan tapauskonnollisen ajattelun kanssa, että jos se nyt se Jumala niin hieno ja mahtava on, niin minkä takia se maailma nyt on sitten kuitenkin ihan helposti selitettävissä ilmankin häntä. Ja kun jo lapsille tarkoitetussa tiedekirjoissa kerrottiin alkuräjähyksestä ja se tuntui ihan riittävältä selitykseltä jo ihan sellaisenaan. Ja kun oli orastavana filosofian lukemiselta oppinut, että sitä Jumalan olemassaoloa on kyseenalaistettu tosi fiksujen ihmisten toimesta jo tuhansia vuosia. Ja minkä takia niitä uskontoja piti olla vielä niin monta? Että voiko olla tosiaan niin, että vaikka se naapurin lestadiolaiset lapset oli niin vaikuttuneita siitä, että meikäläinen joutuu sinne ikuiseen tulimereen, niin heräsi myös kysymys, että saattaisiko ne olla vaikka erehtynyt sitä asiasta. Mutta miten sitten kuitenkin oli mahdollista, että samaan aikaan näistä ufojen kaappauksista ja silminnäkijän havainnoista kuitenkin ne ihmiset, jotka raportoi, niin ne oli aika uskottavia tyyppejä, esimerkiksi jotain hävittäjälentäjiä. Ja kyllä se kuitenkin siellä vakaassa uskossa elävät ihmiset, niin kyllä ne kuitenkin usko samaan matematiikkaan kuin minäkin ja saivat vielä monesti koulussa parempia arvosanojakin. Ja loppujen lopuksi kuitenkin kaikkien kanssa tultiin aika ihan mukavasti toimeen ja ei ihmiset kuitenkaan loppujen lopuksi kokonaisuutena sen kummempia toisistaan ollut, vaikka jossakin uskomuksissa erottiinkin toisistamme. Ja nämä ajatukset jäi sitten aina kytemään sinne jonnekin takaraivoon aika pitkäksi aikaa, kunnes sitten joskus 2000-luvun alkupuolen tämmöisen niin kutsutun uuden ateismin aallonharjalla päädyin itsekin sitten lukemaan monenlaista kirjallisuutta, muun muassa sitten tämmöistä uskontotieteellistä kirjallisuutta, koska mua kiinnosti yhä enemmän se jonkunlainen selitys sille, että mistä nämä uskonnot nyt sitten on alkunsa saaneet. Ja mä löysin sitten tällaisen alan kuin kognitiivinen uskontotiede, jota edusti muun muassa tämmöinen ranskalaissyntyinen tutkija Pascal Boyer. Ja luin hänen kirjansa, jonka nimi oli Ja ihminen loi jumalat.
joka esitteli mulle ensimmäistä kertaa semmoisen tosi kiehtovan maailman siellä ihmisen ajatteluprosessien takana. Boyer esitteli useita selityksiä sille, miksi esimerkiksi jumaliin ja muihin yliluonnollisiin henkiolentoihin uskominen on ihmismielelle niin luontaista ja miksi uskomusten samanlaiset piirteet toistuu kulttuurista toiseen läpi koko ihmiskunnan historian. Muistan, että siellä oli tosi paljon semmoisia kiinnostavia esimerkkejä, niin kuin esimerkiksi se, että tällaisilla jumalolennoilla täytyy olla tiettyjä yhteisiä sääntöjä, jotka ei voi olla täysin sattumanvaraisia. Että esimerkiksi ei missään kulttuurissa ei uskota semmoiseen Jumalaan, joka on olemassa ainoastaan torstaisin tai jotain muuta tämmöistä. Että sieltä oli eroteltavissa tämmöisiä säännönmukaisuuksia ja johdonmukaisuuksia. Ja näissä kaikissa uskomuksissa on tosi paljon semmoisia hämmästyttäviä yhtäläisyyksiä ja loppujen lopuksi niin ne oli selitettävissä sillä, että koska meillä kuitenkin kaikilla on kutakuinkin kulttuurista ja ajanjaksosta riippumatta suhteellisen samanlaiset aivot ja niiden aivojen sisällä toimii semmoiset kognitiiviset prosessit, jotka on ihmisillä hyvin samanlaisia. Ja näihin samoihin aikoihin olin päätynyt opiskelemaan biokemiaa ja harrastuksena oli ahkerasti tämmöisiä kamppailuja, itsepuolustuslajeja ja myöskin voimaharjoittelua. Ja niiden myötä sitten päädyin tuonne internetin keskustelufoorumeille, jossa käytiin vilkasta keskustelua paitsi urheilusta ja suorituskyvystä ja ravitsemuksesta ja monesta yleisestäkin aiheesta. Ja pikkuhiljaa mä aloin sitten paikallistaa sieltä semmoisia ennen tuntemattomia ajatusmalleja, jotka pyörii erilaisten ruokavalioiden ja terveysuskomusten ja treeniohjelmien ympärillä. Jos kerrataan vähän mitä tähän asti oli tapahtunut, niin tässä vaiheessa mä olin siis ollut pitkään kiinnostunut tieteestä ja päässyt jopa opiskelemaan sitä. Mä olin ollut kiinnostunut filosofiasta ja kognitiotieteestä ja pettynytkin erilaisiin uskomusjärjestelmiin, niin kuin näihin UFO-salaliittoihin tai kristinuskoon. Ja semmoisen ymmärryksen tarpeen ajamana mä olin kuitenkin pyrkinyt aina hahmottamaan toisten ihmisten ajattelutapoja siellä uskomusten takana. Ja mä muistankin, että siellä keskustelufoorumeilla mun nimimerkin perässä luki allekirjoituksena, että ei mua niinkään kiinnosta mitä kukakin ajattelee, vaan miten kukakin ajattelee. Niin siellä mä aloin sitten käydä keskusteluja näistä terveysaiheista laajemmin ja yritin tuoda omalta osaltani esiin vähän semmoista parempaa tieteen ymmärrystä sikäli kun mulla sitä siinä vaiheessa oli vähän ehkä kertynyt. Toki opiskelijana vielä aika paljon vähemmän. Ja sillä mun orastavalla filosofian pintaraapasulla mä halusin kuitenkin herätellä myös keskustelua jostain semmoista hyvästä argumentaatiosta ja siitä, että miksi asiat voi olla väärin eikä kaikki uskomukset ole samanarvoisia. Toisten uskomusten tueksi on hyvää näyttöä ja toisten ei. Ja noita aikoja sitten väritti sellaiset huomattavat yhteiskunnallisetkin terveyskeskustelun aiheet, kuten julkisuudessakin käytiin tämmöinen niin kutsuttu rasvasota, missä vähähiilihydraattisen ruokavalion puolustajat nosti päätään ja alkoi haastaa laajalla rintamalla kansallisia ravitsemussuosituksia. Ja elettiin vuoden 2009 paikkeilla, kun puhkesi maailmanlaajuinen sikainfluenssapandemia. Sen aikana virisi melko paljon keskustelua rokotteiden turvallisuudesta. Ja mulle tuli silloin ensimmäistä kertaa elämässäni suurena yllätyksenä, että hetkinen, tosi moni ihminen suhtautuu rokotteisiin hirmu kielteisesti. Sitten kun mä perehdyin siihen asiaan vähän enemmän, niin mä tajusin, että tämä ilmiö on ollut olemassa jo sieltä asti, kun rokotteet on keksitty. Ja tämä oli siis yli 10 vuotta ennen koronapandemiaa. Erityisen hyvin about noilta samoilta ajoilta mulla on jäänyt mieleen tämmöinen niin kutsuttu Power Balance hologrammiranneke, joka oli semmoinen villitys, jota mainosti monet julkisurheilijat, niin kuin esimerkiksi Teemu Selänne. Ja se oli ihan semmoinen ranteeseen laitettava muovinen tai kuminen lenkki ja sen väitettiin nostava urheilusuoritus ihan uudelle tasolle. Ja siellä keskustelufoorumeilla monet kehu, että kun laitettiin tämmöinen ranneke ranteeseen, niin riitti, että joskus oikeastaan riitti, että se oli vain siellä treenikassissa, niin silloin jo alkoi penkkipunnerus kulkea vähän paremmin. Ja musta oli ihan äärettömän kiehtovaa, että miten muuten niin fiksut ihmiset saattaa kapsahtaa uskomaan jotain näin
älytöntä paskaa. No myöhemmin sitten se rannekevalmistaja veti jossain muistaakseni Australiassa oikeuteen ja oikeudessa ne jopa myönsi, että ei sillä mitään vaikutusta ollut. Ja oikea tieteellinen terminille havaituille vaikutuksille oli tämmöinen sovellettu kinesiologia, joka selitti muun muassa sen, että jos sä ensin venytät kroppaas yhteen suuntaan ja vähän ajan päästä uudelleen siihen samaan suuntaan, niin sä toisella kerralla pääset vähän pitemmälle. Mutta se markkinointikikka, mitä tässä hologrammirannekkeessa hyödynnettiin, oli se, että näiden kahden yritysten välissä, jos lisätään ranneke ranteeseen ja kylläpä se yhtäkkiä paraneekin se liikkuvuus ihan hämmästyttävällä tavalla. Pikkuhiljaa sitten nämä rannekkeeseen tosi uskovat kaikkos vähin ääni sieltä kaikilta keskustelufoorumeilta. No niihin samoihin aikoihin foorumien kulta-aikana alkoi yleistyä pikkuhiljaa sitten myös nämä monenlaiset eri blogit ja niiden kirjoitteista tuli semmoisia pieniä internetin julkiksia. Ja itsekin sitten keskustelijana päädyin juttelemaan monien heistä kanssa ja joitakin sitten tapasin henkilökohtaisestikin. Yksi mun suurista vaikuttajista oli ja on edelleen lihastohtorina tunnettu Juha Hulmi, joka edelleen porskuttaa tiedeviestintää. Ja hänen ja muutamien muiden rohkaisemana mä sitten päädyin vuonna 2015 perustamaan oman blogin, minne mä halusin kerätä kaikkia mun keskeisiä ajatuksia semmoista paremmasta ajattelusta ja tieteen ymmärryksestä. Tuon blogin nimi oli Tervettä skeptisyyttä. Ja tässä kun mä nauhoitan tätä jaksoa, niin tuosta on kulunut himpun vajaa 10 vuotta. Sen aikana onkin sitten tullut nähtyä taas yhtä sun toista. Sen blogin kanssa samaan aikaan näki päivänvalon Tervettä skeptisyyttä Facebook-sivu. Ja sitten sen vaatimattomista lähtökohdista huolimatta, niin ne seuraajamäärät alkoi tasaisesti kasvaa ja niiden myötä muodostui semmoinen sosiaalisen median vaikuttamisen käsite ja blogisivun kirjoittaminen väheni siinä samassa suhteessa, kun kaikki sisältö pikkuhiljaa siirtyi sinne Facebookiin. Se muuten oli tuo mun blogi ja sen somesivun keskeinen alaotsikko jo silloin oli, että eväitä kriittiseen ajattelun terveystiedon maailmassa ja sitä mä kannan edelleen tässä podcastissakin. Sen alaotsikon hengessä mä jaoin muutamien vuosien ajan Facebookissa säännöllisesti monenlaisia pieniä ja vähän isompia postauksia, jotka käsitteli erilaisia terveysaiheita, väärää tietoa, sen tunnistamista. Kestoteemoja oli myös erilaiset ajattelu- ja logiikan virheet ja näihin vuosiin mahtuu monenlaisia myrskyjä vesilasissa, mitkä piti tällaiselle harrastustoiminnalle varattua aikaa aika mielekkäänä. Pitää kuitenkin muistaa, että samaan aikaan mulla oli tietysti monenlaisia muitakin asioita meneillään elämässä ja näihin somepuuhasteluihin käytettävissä oleva aika oli aika rajallinen. Että ties mitä myrskyjä sitä olisi tullut vastaan, jos sitä somettamista olisi pystynyt tekemään vähän isommalla ajalla. Jos näistä vuosista mainitsen muutamia sattumia, niin joskus tuli päädyttyä monenlaisiin väittelyihin muiden sosiaalisen median vaikuttajien kanssa ja osa niistä päätyi joskus ihan siihen, että loppujen lopuksi tavattiin kasvotusten ja sieltä taustalta paljastui tosi mukavia tyyppejä ja niiden kanssa sitten aina nokatusten jutellessa löytyi paljon yhteistäkin. No jossain vaiheessa olin myös aktiivinen Skepsis ry:n toiminnassa, sain olla heidän luennoitsijana ja julkaista jotain artikkeleita Skeptikko-lehdessä. Sitten mä oon kyllä eronnut tästä kyseisestä järjestöstä esittäen siinä matkallani ulko-ovelle aika tiukkasanaista kritiikkiä tätä järjestöä kohtaan ja ehkä siitä jollain toisella kerralla myös enämpi. Mutta vuosien varrella mä päädyin myös joihinkin semmoisiin pienimuotoisiin kohuihin, niin kuin esimerkiksi joskus kritisoin Arman Alizadin jotain suosittua televisio-ohjelmaa ja se oli ensimmäinen kerta, kun mun sisällöt somessa ylitti uutiskynnyksen jossain valtavirran mediassakin taisi olla jonkun ison lehden joku viikonloppuliite silloin. Taisi kiinnittää huomioon niihin ja lopulta mä päädyin sitten siihen, että sain antaa muutamia haastatteluja johonkin perinteiseen mediaan, mikä tietysti tämmöiseltä satunnaisen bloggaajan mielessä tuntui aika isolta jutulta.
No sieltä pienestä ponnistaneen Facebook-sivun some-seuraajamäärät alkoi lopulta olla siellä jossain 20 000 paremmalla puolella ja alkoi tuntua siltä, että näillä mun paasauksillani alkaa olla semmoista tiettyä vakiintunutta kuulijakuntaa. Ja se nyt tietysti tuntui itsestä ihan mukavalta ja se teki siitä hommasta semmoista mielekästä ja merkityksellistä. Ja sitten vuonna 2020 paukahti päälle koronapandemia. Siinä vaiheessa sitä jo alkoi tuo tiedeviestien vastuu painaa, mutta ensimmäistä kertaa alkoi tuntua siltä, että nyt jos koskaan tämmöisellä tieteellisellä tiedolla ja hyvällä ajattelulla ja tieteen ymmärryksellä on aika kova kysyntä. Mä siinä pandemian alkuvaiheessa pyrin ottaa vähän tietoisesti jopa etäisyyttä siihen aiheeseen, koska mä halusin jättää tilaa kaikille oikeille ammattilaisille. Mutta sitten kun siitä alun hämmennyksestä ja shokista alkoi yhteiskunta vähän toipua ja elämä alkoi löytää uusia semmoisia pandemian aikaisia uriaan, niin siellä alkoi myöskin sitten täällä kaikenlaisessa niin sanotussa informaatioympäristössä alkoi tapahtua. Sitä tuskin tarvii kenellekään kertoa, että mitä kaikkea siellä tapahtui. Kyllä se on meillä vielä aika tuoreessa muistissa ja ollaan kaikki yhdessä eletty se saman kokemuksen läpi. Mutta ehkä tämä mun tässä kertoma tausta ottaa vähän näkemään sitä aikaa mun silmien läpi. Eli mun siihen asti eletty elämä oli tuonut mut siihen pisteeseen, missä mä olin ollut aika kiinnostunut erilaisista tieteistä jo yli 20 vuotta. Käynyt hirmun määrän keskusteluja kaikenlaista kiistanalaisista terveysaiheista ja yrittänyt tuoda niihin mun omia näkemyksiä, että miten sitä tiedettä voisi ehkä pikkusen paremmin ymmärtää ja miten sitä tieteellistä tietoa voisi vähän lisätä. Ja yrittänyt tuoda aina vähän semmoista filosofista selkeyttä siihen argumentointiin ja semmoiseen tietämykseen ja tietämyksen rakenteeseen. Ja sitten mä olin päätynyt myös hommaamaan vähän semmoista omakohtaistakin kokemusta tutkijan työstä. Kuitenkin oli jo väitellyt ja vieläpä kaiken lisäksi mä olin onnistunut keräämään kaikille tälle omalle paasaukselle niin semmoisen jonkunlaisen kuulijakunnan sosiaalisessa mediassa. Niin tämä tilanne oli itselleni semmoinen, mitä joku voisi runollisesti kutsua vähän tämmöiseksi kohtalonkin hetkeksi. Enhän mä nyt ollut koskaan itselleni hakenut semmoista tilannetta, mutta mä nyt olin vaan vähän päätynyt siihen, koska ihan vaan sillä, että oli vaan säännöllisesti tehnyt about samaa juttua, eli aika tylsää kaavaa toistanut, julkaissut ajatuksia nettiin ja toivonut, että niistä on jollekin jotain iloa. Mutta sitten ihan yhtäkkiä se tuntuikin, että tässä kun oli vuosia kypsytellyt näitä ajatuksia, niin niille yhtäkkiä olikin ihan semmoinen räjähdysmäinen kysyntä. Mä olin näihin samoihin aikoihin myöskin turhautunut siihen Facebookin julkisen sivun pyörittämisen käytännön toimivuuteen ja alkoi vähän tuntua, että nyt kaipaa vähän vaihtelua. Niin mä sitten perustin Tervettä skeptisyyttä sivulle tilin Instagramiin ja siellä mä sitten aika pian löysinkin semmoisen visuaalisen tavan esittää kaikkia samoja ajatuksia, niin kuin mitä olin siihen asti monta vuotta pokannut Facebookissa ja blogissa semmoisena tekstinä. Ja sitten kun siinä pandemia-aikana alkoi pikkuhiljaa tulla somessa vastaan mun mielestä sellaista aika kyseenalaista tietoa, niin mä rupesin sitten sinne Instagramin tekemään säännöllisesti semmoista sisältöä, mikä sitten kumosi sitä mun mielestä virheellistä tietoa. No se Instagram-tilin sisällöt alkoi sitten kerätä ihan kohtuu paljon huomiota ja pikkuhiljaa sitten ne seuraajamäärät nousi aika pian ohi jopa sen, mitä se parhailla oli siellä Facebookissa ollut. Ja se sitten alkoi kiinnittää huomiota myöskin tuolla perinteisen median puolella ja taisi olla kohokohta sitten, että ihan Helsingin Sanomatkin teki musta henkilökuvan. Ja mä pääsin sen myötä sitten luennoimaan tiedeviestinnästä ja kriittisestä ajattelusta monenlaisille ammatti- ja opiskelijaryhmille. Ja tietysti tämmöiseen oli hirveän vähän käytettävissä aikaa, koska kyllä se varsinainen tutkijan työ oli se kiistaton ykkönen, mutta kyllä mä kaiken parhaani mukaan sitten näitä luentojakin pyrin aina pitämään.
No sitten kun se pandemia alkoi pikkuhiljaa laantua, niin myöskin tämä informaatioympäristö alkoi vähän rauhoittua ja terveysaiheet alkoi vaihtua maailman ja turvallisuuspolitiikkaan. Se oli aika tarpeellinenkin hengähdystauko varmasti monelle, mutta mä aina itse ajattelin, että en tämä nyt tule kestämään, koska tällaisia kuohuja, niin ne on ihan normaali kaava ihmiskunnan historiassa ja niitä tulee ja menee ja tässä vaiheessa mulla oli jo siitä omakohtainen pikkusiivu itselläkin elettynä. Ja jos sitten puhutaan siitä siivusta, niin vähän laskentatavasta riippuen se oli semmoinen noin 10-15 vuoden aktiivinen tiedeviestinnän aikakausi. Ja uskallan oikeastaan sanoa, että tämän kokemuksen myötä mulla alkaa olla jonkunlainen semmoinen varovainen näppituntuma mun mielestä semmoisen aika tärkeänkin yhteiskunnalliseen kehityskulkuun. Eli juurikin tähän informaation ympäristöön, että miten se on muodostunut ja miten se toimii ja miten siellä yksittäinen ihminen voisi mahdollisesti toimia. Ja tästä päästään sitten siihen sanahirviöön, minkä mä siinä alussa mainitsin. Eli epistemologinen fragmentaatio. Se oli siinä alussa ja mä mainitsen sen tässä nyt uudestaan, koska tämä sanapari kuvastaa tällä hetkellä semmoista yhtä mun aika keskeistä huolenaihetta ja syytä siihen, miksi mä oon lopulta tämän podcastinkin perustanut. On siinä tietenkin osasyynä myös se, että vähän niin kuin mä oon siirtynyt aikanaan blogista Facebookiin ja Facebookista Instaan, niin välillä sitä kaipaa vähän vaihtelua ja uudistumista. Vaikka mä tällä pohjalla teen aina täsmälleen samaa asiaa omalla tinkimättömän tylsällä jaarittelevalla tyylilläni, niin samasta asiasta tässä kuitenkin loppujen lopuksi on edelleen kyse. Jos me puretaan vähän tuota sanahirviötä osiin, niin se ensimmäinen osa, eli epistemologia, on filosofian termi, tarkoittaa tietoteoriaa. Ja se tarkastelee tämmöisiä erilaisia tietämisen muotoja ja pyrkii jäsentämään kaikkia niitä tapoja, miten tieto voidaan määritellä ja miten sitä voidaan tavoitella. Ja sitten se sanahirviön toinen puoli, eli fragmentaatio, tietysti tarkoittaa tämmöistä yleistä pirstaloitumista. Ja tässä suhteessa mä tarkoitan ihmisyhteisöjen pirstaloitumista semmoisiin sisäänpäin kääntyneisiin kupliin. Jos me katsotaan ympärille, niin me voidaan tiedostaa, että yhteiskunnassa vallitsee hirveän monenlaisia näkemyksiä asioista, mikä on tietysti ihan normaalia iloinenkin osa ihmisluontoa. Olisi ihan hirveätä elää semmoisessa yhteisössä, missä jokainen ajattelee asioista täsmälleen samalla tavalla. Mutta, ja tässä sitten yksi niistä mun keskeisistä väittämistä ja uskomuksista, joka motivoi mua puuhaamaan tämän aiheen parissa edelleen. Mutta terveessä yhteisössä näkemyserojen pitäisi silti noudattaa kutakuinkin samoja episteemisiä eli tietoon liittyviä pelisääntöjä. Mä selitän tätä vähän tarkemmin, koska tämä on mun mielestä niin keskeistä. Eli vaikka me oltaisiin monien asioiden lopputulemista ja johtopäätöksistä eri mieltä, niin meidän pitäisi silti olla suurin piirtein samaa mieltä siitä, että miten asioita voidaan tietää. Meidän tulisi olla myös kutakuinkin samaa mieltä siitä, minkälainen on hyvä ja huono argumentti. Ja siitä, mikä on vahva peruste ja mikä on huono peruste. Ja meillä pitäisi olla semmoinen kyky purkaa väittämiä ja uskomuksia niiden rakennuspalikoihin ja katsoa, että mitä sieltä sisältä paljastuu. Ja rohkeutta myöntää, että osa meidän kaikkien uskomuksista on vääriä. Eli jos tämän tiivistää, niin meillä tulisi ehdottomasti mun mielestä olla jonkunlainen semmoinen jaettu käsitys totuudesta ja semmoinen yhteinen usko siihen, että sillä on ylipäätään merkitystä. Se on aika uskomatonta, että tämmöinen asia pitää mainita, mutta tässä ollaan. Jos mä otan esimerkin sieltä mun aikaisemmin mainitsemastani lapsuudesta ja nuoruudesta, niin kyllä mullakin oli silloin tosi hassuja uskomuksia. Olin esimerkiksi täysin vakuuttunut siitä, että avaruusolennot säännöllisesti vierailee maassa ja varsinkin tämä USAn hallitus salaa sen tiedon. Kauheasti luin siitä asiasta ja näin, että siitä kirjoittaa fiksut ja ihan hyvää tarkoittavat ihmiset. Mutta sitten se uskomus kuitenkin karsiutui, kun mä jatkoin sitä todisteiden etsimistä ja haastoin sitä omaa ajattelua. Ja
Mutta mikä tärkeintä siinä oli se, että ne uskomukset oli rakenteeltaan semmoisia, että ne voitiin altistaa kriittiselle tarkastelulle, jolloin ne oli kumottavissa faktoilla ja paremmilla argumenteilla. Kaikki UFO-uskovaiset ihmiset nojas kuitenkin järjestelmälliseen tutkimukseen, samalla kun ne sitä totuutta yritti selvittää. Ja kun ajateltiin, että hallitus salaa tietoa, niin sen ajateltiin liittyvän siihen, että hallitus varmaan haluaa tutkia asiaa ensin itse tai halusivat suojella suurta yleisöä paniikilta. Uskomuksiin sekoittu vankka usko siitä, että kyllä se totuus ihan kohta paljastuu. Että sitten kun se kohta paljastuu, niin kaikki epäilijät saa sitten pitkän nenän. Nämä kuvitteelliset salaliitot oli kohtuullisen pieniä, eikä ne välttämättä aina ollut niin erityisen pahantahtoisia. Jos otetaan toinen esimerkki, nämä mainitsemani naapurin lestadiolaiset lapset, jotka meitä ei-lestadiolaisia uhkasivat sinne tulimereen joutumisella, niin heillä oli haasteita hyväksyä yhteiskunnassa muuten vallitsevia oppeja, kuten biologista evoluutiota, ja heillä oli myös tarve sitten suojata sitä yhteisöä siltä valtaväestön moraalikäsityksiltä ja sen mukanaan tuomilta kiusauksilta. Ja siksi esimerkiksi televisiot oli vain kielletty. Mutta hekin tiedosti sen oman uskomusjärjestelmänsä haurauden ja alttiuden kritiikille, niin ne käpertyi sisäänsä. Sitten kun koulussa opetettiin matematiikkaa tai biologiaa, niin säännöt oli kuitenkin kaikille kutakunkin samat. Näitä erilaisia uskomuksia on ollut aina, mutta se syy, mikä mua tässä nykyajassa hieman huolestuttaa ja tämä epistemologinen fragmentaatio eli tietoteoreettinen pirstaloituminen, niin se huolenaihe on siinä, että kun tämä informaatioympäristö laajenee ja kirjavoituu, niin meidän on koko ajan helpompi upota yhä kirjavampiin maailmoihin, missä yhteisten pelisääntöjen merkitys hämärtyy. Ja mikä vielä pahempaa, niin se totuuden käsitys ja merkitys hämärtyy myös. Jos otetaan taas esimerkki ja tällä kertaa tuoreempi esimerkki sieltä pandemia-ajalta, niin sosiaalisen median informaatioympäristöä tarkkailemalla oli nopeasti hahmotettavissa, että osa ihmistä elää hyvin erilaisessa ympäristössä kuin muut. Jos joku yksittäinen kommentoija esitti jotain kriittisiä näkemyksiä vaikka koronarokotteista ja siihen liittyvästä suuresta salaliittokampanjasta, niin oli mahdollista ennustaa myös muita saman ihmisen näkemyksiä aika hälyttävänkin luotettavalla tavalla. Oli aika todennäköistä, että hän noudatti jotain sellaista ruokavaliota, joka poikkesi ravitsemustieteen ammattilaisten suosittelemasta. Ja hän oli tietyllä kohonnella todennäköisyydellä myös erilaisten vaihtoehtoisten hoitojen kannattaja ja saattoi myös äänestää jotain pienpuoluetta, jonka näkemykset erosi aika radikaalisti kaikista valtavirran poliitikkojen näkemyksistä. Sitten kun pandemia laantui ja informaatioympäristö täyttyi lähes yhdessä yössä sota-uutisista, niin nämä monen alan toisin ajattelijat osti lähes automaattisesti kaiken, mitä Venäjän valtiollinen propaganda kertoi sitä sodan syistä. Eli tässä oli nähtävissä sellainen, missä joukko ihmisiä oli käpertynyt semmoisen ihan oman epistemologiansa eli tietoteoriansa ympärille. Heidän näkemys ei ollutkaan se, että tietämisen tulisi noudattaa samoja sääntöjä, vaan yhtäkkiä nuo säännöt oli mahdollista kirjoittaa uusiksi. Kaiken sen ytimessä oli semmoinen todella syvä epäluottamus kaikkia perinteisiä instituutioita, niin kuin korkeakouluja, mediaa ja asiantuntijuutta yleensä kohtaan. Joten tämän ryhmän epistemologian eli tietoteorian kulmakiveksi nousi semmoinen tietty kontrarianismi, eli näin härmäläisittäin sanottuna vastarannan kiiskeily. Eli siellä tietämisen lähtökohdaksi otetaan kaiken asiantuntijatiedon vastakohta. Eli kun joku asiantuntija sanoo, että rokote kannattaa ottaa, niin vastarannan kiiski, kontrarianisti, omaksuu refleksinomaisesti sen vastakkaisen näkemyksen. Ja kun asiantuntija sanoo, että Venäjä hyökkäsi Ukrainan imperialististen tavoitteiden ja etupiiriajattelunsa ajamana, niin vastarannan kiiski etsii sen vaihtoehtoisen tiedon. Ja se syy olikin naton laajentuminen, koska tätähän asiantuntijat eivät sulle kerro. Eli tässä on aika selkeä muutos siihen, mitä silloin vielä muutamia vuosia sitten informaatioympäristössä tapahtui. Jos otetaan sieltä taas esimerkki. Mä mainitsin, että silloin joskus 2010-luvun paikkeilla käytiin tätä
osin julkisuudessakin tätä niin sanottua rasvasotaa, vähän hiilarisesta ruokavaliosta. Ja jälkeenpäin kun tätä muistelee, niin se oli tosi kiehtovaa aikaa, koska kyllä ne keskustelut tuntui aika kiivailta ja erimielisyydet tuntui tosi jyrkiltä, mutta tämmöisessä isommassa mittakaavassa niin, ja pitkän ajan päästä katsottuna, niin silloin kuitenkin väännettiin tosi pienistä nyansseista. Että esimerkiksi nämä vähän hiilihydraattisen ruokavalion kannattajat, ne ajoi semmoista ajatusta, että ehkä ravinnon hiilihydraattien määrä tulisikin olla jotain 15-30% päivittäistä energiansaamista, kun se suosituksissa saattoi olla jotain 40-50%. Kaikki oli kuitenkin samaa mieltä siitä, että kasvikset ja marjat ja hedelmät on terveellisiä ja niiden tulisi olla se terveellisen ruokavalion kulmakivi. Kaikki oli myös ihan samaa mieltä siitä, että tieteellinen tieto on se tiedon tuottamisen tärkein muoto ja silloin luettiin tutkimuksia suurennuslasin kanssa. Silloin tutkimusviitteet lenteli puolin ja toisiin ja argumenteissa mentiin hyvin syvälle nyansseihin. Jos tuolta ajasta pikakelataan vuoteen 2025, niin nähdään kun TikTokissa 10 000 seuraamat kotimaisetkin vaikuttajat mainostaa karnivore-ruokavaliota, missä syödään 0% hiilihydraattia ja 100% eläintuotteita ja kasviksia pidetään suorastaan vaarallisena. Etoksen kuuluu myös, että tieteellinen kirjallisuus on läpeensä epäluotettavaa, joten niillä voi pyyhkiä vaikka persettä. Todisteeksi riittää se, että tästä tuli itselle hyvä olo. No voidaankohan me ennustaa tällaisen vaikuttajan näkemyksiä rokotteisiin tai voidaanko arvella hänen poliittisia näkemyksiä? Kyllä me luultavasti voidaan ja harmittavankin hyvällä luotettavuudella. Ja se syy on siinä, että meillä on nyt perusteltua olettaa, että tämmöinen henkilö elää hyvin erilaisessa informaatioympäristössä kuin muu yhteiskunta. Ja hänellä on erilainen epistemologia eli tietoteoria. Hän ei pidä tieteellistä tietoa arvokkaana eikä näe asiantuntijoilla suurta merkitystä. Miksipä olisi, kun voihan jokainen itse lukea niitä tutkimuksia ja päätellä, mitä sieltä kannattaa uskoa. No eihän luultavasti asiantuntijuutta ole ihan kokonaan hylännyt, koska on aina olemassa se yksi yksittäinen lääkäri tai toinen yksittäinen biokemisti, jolla on hyvää settiä, koska se sopii siihen, mitä mä oon itsekin kelaillut näistä asioista. Ja tuo yhteensopivuus on semmoinen episteeminen kriteeri, jolla päätellään tiedon luotettavuutta. Eli jos tieto tuntuu epäilyttävältä, niin parempi hylätä se sen kummemmin asiaan perehtymättä. Ja tämä on tietyissä piireissä hyväksyttävä tiedon muodostamisen prosessi. Eli että se intuitio jyrää kaiken kriittisen ajattelun. Niin tämä on yksi esimerkki siitä epistemologisesta fragmentaatiosta, eli siitä, että on muodostunut tämmöinen ryhmä, joka ajattelee tiedon muodostamisesta hyvin jo poikkeavalla tavalla. Jos meillä ei ole yhteisiä pelisääntöjä sille, että mitä on hyvä ajattelu ja miten tietoa kannattaa tuottaa ja minkälaiset perustelut on oikeasti hyviä, niin ei ole olemassa mitään rajoja sille, miten kirjavia uskomusjärjestelmiä me voidaan muodostaa. Tämä yhä laajeneva ja kirjavoituva informaatioympäristö tuottaa rakennuspalikoita yhä moninaisimpien uskomushärdellien rakentamiseen. Nykyaikana tämä on noussut esiin myös kansallisen turvallisuuden näkökulmasta, koska valtiollinen informaatiovaikuttaminen tai jopa suoranainen informaatiosodankäynti tähtää siihen, että yhteiskuntaan voidaan kylvää yhtäältä epäluottamusta ja toisaalta rakennuspalikoita kaikkien vaihtoehtoisien totuuksien rakentamiseksi. Ja ihmiset, jotka on tietoteoreettisesti hämmentyneitä, on kaikkein alttiimpia tällaiselle vaikuttamiselle. Mikäpä oiskaan vastarannan kiskelle herkullisempaa kuin vaihtoehtoinen tieto, joka tarjoaa vastakkaisia näkemyksiä kaikkeen siihen, mitä viralliset asiantuntijat sanovat. Ja mikä olisikaan mehukkaampaa kuin epäluottamus vallitsevia instituutioita kohtaan, koska luottamusta ei alun perin ollutkaan. Nyt siinä tulee vaan vahvistusta. No, otetaanpa vähän happea. Ja nyt eräässä televisiosarjassa taannoin kyseltiin, että pitääkö olla huolissaan. No, mä vastaan tähän, että huolissaan olemisen määrä riippuu aika paljon siitä perspektiivistä. Suomessa meillä menee mun mielestä pääosin erittäin hyvin.
Meidän pikkukansa kokee mielipidekyselyjen ja tilastojen valossa olevansa erittäin vankasti samassa veneessä ja meillä arvostetaan hyvää tietoa ja vieläpä varsin laajalti. On meilläkin se pieni vähemmistö lähimmäisiämme, jotka on hämmentyneitä tietoteoriansa kanssa, mutta sekin on vielä mun nähdäkseni suht harmitonta. Sen sijaan isommassa kuvassa, erityisesti jossain Yhdysvaltojen osalta, on taivaalla sitten jo paljon synkempiä pilviä. Tämä epistemologinen fragmentaatio alkaa Jenkeissä mun mielestä saavuttaa jo aika hälyttäviä piirteitä, sillä sosiaalisen median ohella myös perinteinen media, lehdet ja televisio alkaa politisoitua. Jos katselee tiettyjä kanavia ja lukee vain tiettyjä lehtiä, niin on mahdollista päätyä elämään täysin erilaisessa todellisuudessa kuin tien toisella puolella asuva naapuri. Ja poliitikot ruokkii sitä pirstaloitumista muun muassa toistelemalla suurta valetta varastetuista vaaleista, vaikka sen tueksi ei ole mitään kuvaa näyttöä, mikä olisi kestänyt minkäänlaisen juridisen syynin. Mutta ei se vaikuta uskomuksen omaksuneiden mieliin, koska heidän tietoteoria nojaa siihen, että jotain mätää tässä täytyy olla ja ne toiset aina valehtelee. Tästä on tätä nauhoittaessa myös esimerkki nykyisen jenkkihallinnon tehostamiseen tähtäävän elimen toiminnasta, joka kertoo julkisuuteen jatkuvasti löytäneensä milloin mistäkin jotain rahareikiä, mitä täytyy tilkitä. Ja tätä elintä johtava maailman rikkain ihminen Elon Musk laittelee omistamaansa Xään milloin mitäkin päivityksiä siitä, että nyt on taas myyty vielä $10 miljoonalla apujärjestön kautta kondomeja jonnekin kehitysmaihin, että kauheata tämmöinen valtiollinen rahan tuhlaus. Ja ei se mitään paikkaansa koskaan pitänyt. Hyvin äkkiä se tämmöinenkin vale on kumottu, mutta ei sillä ole väliä, koska informaatioympäristössä pelkkä tämmöinen epäily ja tämmöiset intuitiivisesti hyvältä ja oikealta tuntuvat tiedonmuruset, niin ne leviää ja moni niitä saattaa uskoa ihan jo pelkästään sen perusteella, että joku mieluisa ihminen sen tuli sanoneeksi. Mikä tässä on kaikkein pahinta, niin on se, että tämmöinen väestö on erittäin otollista maaperäisille valtiolliselle informaatiovaikuttamiselle ja suoranaiselle informaatiosodankäynnille. Jos se epäluottamus totuutta kohtaan eskaloituu välinpitämättömyydeksi ja kyynisyydeksi, niin sitten on kyllä peli pelattu. Tämmöistä kansaa voi viedä niin kuin pässiä narussa, koska jokainen ajattelee, että ei mihinkään voi luottaa. Kaikki media vääristelee tietoa, asiantuntijat valehtelee, joten parempi vaan sulkea silmänsä ja yrittää selvitä päivästä toiseen. Tämmöinen varoittava esimerkki löytyy tuosta itärajan takaa. Eli vaikka meillä nyt Suomen mittakaavassa menee hyvin, niin ei meillä ole mitään takeita siitä, että tilanne pysyisi aina yhtä samana. Ajat on muuttunut aika kovasti tässä kuluneen 25 vuoden aikana ja tulee varmasti muuttumaan vielä edelleenkin. Mutta optimistisena ajattelen, että suunta voi aina olla myös jopa parempaakin kohti. Ja siitä sitten päästään myös tähän podcastin perimmäiseen olemassaolon tarkoitukseen. Eli brändin alaotsikon mukaisesti tarkoitus on jakaa evätä kriittiseen ajatteluun. Ja aivan niin kuin ties kuinka monessa hämähäkki-elokuva, niin tämä on vähän tämmöinen eräänlainen tervettä skeptisyyttä rebootti. Ja tämän uudelleenkäynnistyksen myötä mä haluaisin palata taas vähän perusasioiden äärelle. Miten asioita voidaan tietää ja miksi erilaiset tietämisen tavat on parempia kuin toiset tavat. Eli siis teemana on paitsi epistemologia, myös kriittinen ajattelu. Miten ajatella asioista paremmin? Ja tähän tarvitaan filosofiaa. Tässä podcast-muotoisessa uudelleen käynnistyksessä, uudelleen buuttauksessa tämä formaattina on pääasiassa keskustelut eri alojen asiantuntijoiden kanssa. Siinä on omat etunsa siihen tekstimuotoisen sisältöön, mikä mun uskoakseni voi palvella tämmöistä kiireistä nykyihmistä. Toivon tietysti, että lukeminen pysyy edelleen laajasti tuettuna ajankäytön muotona nykyyhteiskunnassa, mutta mä toivon, että ihmiset lukee muita kirjoja, minua viisaampien kirjoittamia kirjoja eikä minun blogitekstejä. Siispä keskustellaan täällä. Mä toivon löytäväni vieraakseni monia alojen johtavia asiantuntijoita. Ainakin alkuun täältä
ihan Suomesta. Mun omasta taustasta johtuen tämä näkökulma tulee painottumaan terveyteen, mutta mä toivon, että mä saan mukaan myös filosofiaa. Ja koska asiat kuitenkin kytkeytyy niin laajalti toisiinsa ja nämä teemat on jaettuja, niin mä toivoisin, että löytäisin väliin sitten asiantuntijoita psykologiasta ja ehkä yhteiskuntatieteitä ja vaikka mitä. Ideoita mulla kyllä ainakin piisaa. Ainoastaan nyt se yleisön vastaanotto ratkaisee, että onko tällaisen tekeminen tarpeeksi mielekästä ja löytyykö kuulijoita. Näissä keskusteluissa on tarkoitus jutella paitsi vieraiden omasta substanssiosaamisesta, niin myöskin siitä tieteen tekemisen arjesta ja rutiineista. Mun toiveena on raottaa verhoa myöskin sinne tieteen tekemisen inhimilliseen puoleen. Ja kun perusasioiden äärellä ollaan, niin mun mielestä on ihan paikallaan palauttaa mielin, että tutkijatkin on vain ihmisiä niin kuin me kaikki muukin. Ja mä toivon, että tämä varjelee ja kultivoi ja kasvattaa luottamusta paitsi itse tieteeseen, niin myöskin sen tekijöihin. Tämä podi ei yritä olla neutraali, vaan kyllä mulla on selkeä agenda. Se on se, että tieteellä ja filosofialla on valtavan tärkeä merkitys. Ja meidän kaikkien tulisi pyrkiä ymmärtämään molempia niistä aina vaan paremmin. Agenda on myöskin se, että asiantuntijuudella on merkitystä ja siihen on hyvät syyt. Miksi? Mä en myöskään usko, että kaikki on suhteellista ja kaikilla mielipiteillä ja uskomuksilla on yhtäläinen arvo. Ei ole. Osa uskomuksista on huonoja ja osa on hyviä. Ja näiden erottelu on ainoa keino totuuden tavoittamiseen. Mistä päästään myös siihen viimeiseen agendaan, joka on, että myöskin totuudella on merkitystä. Lopuksi haluaisin toivottaa kuulijoikseni myöskin sellaiset ihmiset, jotka on vuosien varrella seurannut mun tuotoksia ja ollut niistä hyvin syvästi eri mieltä, jopa vihanneet niitä. Se on ihan ok. Mä toivotan sinut edelleen lämpimästi tervetulleeksi vihaamaan mun kaikkia ajatuksia. Mutta jos kuitenkin semmoisen pienen toiveen saisi esittää, niin yrittäisit kuitenkin ymmärtää niitä syitä, että miksi mä oon päätynyt näihin mun kantoihin. Vähän niin kuin mä itsekin yritän tehdä. Ei mua niinkään kiinnosta, mitä kukin ihminen ajattelee, vaan miten hän ajattelee. Ja jos sä oot jaksanut kuunnella ihan tänne asti, niin toivon mukaan nämä mun omat henkilökohtaiset taustat on nyt ainakin hieman selkeämmät. No, tässäpä nyt introa kerrakseen. Näihin asioihin voidaan palata vielä tulevaisuudessa. Mä kuulen mielelläni kaikenlaista palautetta ja ideoita uusiksi jaksoiksi. Toiseksi pidän yllä tuolla Tervettä skeptisyyttä Instagram-tiliä, mistä löytyy myös tiedot aina uusista jaksoista. Aika sitten näyttää, että miten kauan mä jaksan näitä somejättejä tukea siellä roikkumalla, mutta toistaiseksi nyt on semmoinen ikävä välttämättömyys, joten siellä sitten tavataan. Kerran vielä oikein paljon tervetuloa mukaan. Toivottavasti tästä podcastista löytyy jotain positiivista sisältöä päiväisi. Seuraavaan kertaan.